One-handed, saadaanko sinne mitään? Ei, ei. Ei, ei saada. Okei. Sneakkiä. No itse asiassa sitä saadaan. Otetaan tämmönen. Ah! Ota se! Kiitos. Nimittäin toi katoaa parissa sekunnissa tuon tapon jälkeen. Jos ei sitä silloin saa, niin sitten sitä ei saa ollenkaan. Ja mä otan noin, koska noista noi on aika arvokkaita, noin Dwarven Swordit. Oh. Okei, se on lukittu. Otetaan siitä ovi. Ovi auki. Tai tapahtuu hirveitä. Täällä on nimittäin eräs hauskoilla ja hauskanäinen röllipeikko, sanotaan vaikka niin. Toi on nimittäin uniikki trolli. Tulehan tänne. Blitz. Noin. Se sillä oli vaan. Tää on uniikki trolli. Tätä ei löydy muualta. Uderfrykt. Tuolla oli mun mielestä joku easter egg, että tuolla oli joku syvempikin tarkoitus, mutta meikäläinen ei sitä muista nytten. Crawl, fireball, fireball, fireball. Taitaakin olla joku jättänyt siihen, että noillapas pistetään sitä trollia dunkkuun. Imeppäs sitä. Okei, täällä ei ollut sen enempää. Jatketaan matkaa. Sisero on jo aivan lähellä. Vielä. Ai tuota me ei edes haluta, koska se on pelkkä teräsmiekka. Tuo me halutaan, kiitos. Siinä niillä ei ollut mitään arvokasta. Onkos täällä mitään? Oho, oho! Sattuu. Ota siitä. Se pisti pikkusen taistelua. Taisteli vähän vastaan, mutta pieni fusroda parantaa päivää. Nyt löytyi kohta. Noin. Ödödi. Siellä löytyi kaikenlaista. Niistä saa paljon. Check it out, hokey chimcog and pull that down.
surrender. Oh, I like that. Very good, very good. Creative. But killing me would be a mistake. Oh, yes. You would displease our mother. For she's your mother too, isn't she? Listener. Walk away! Let poor Cicero live! Tell the pretender Azurin that you did the job. Stabbed, strangled, drowned poor Cicero. Mä sanoisin, että me voitais säästää toi Cicero, koska siitä saa aika voimakas liittolainen sitten myöhemmin. Ja täältä tosiaan me saadaan rahaa! Oi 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 oi! Sanoisin, että nyt on... Okei, Cicero. Tehänpäs näin. Sä jäät henkiin. Ole iloinen. Elä elämääsi. Ja minä saan rahat. Tää on aika hyvä diili, jos multa kysytään. Ja sitten ulos vain. Ulostaudutaan täältä. Ai. Sitten mennään Wythroniin. Jos nyt saatais se enchantti tohon meidän miekkaan, niin ois aika hyvä. Ja meillä oli muutakin unenchanttia, nimittäin se health armor. Se oli aika kova. Looking to protect yourself or deal some damage. Dwarven bovi, siitä voidaan myydä. Dwarven sordeja myydään. Dwarven war axe, jops. Orkish short, näitäkin, nääkin myydään. Sanctified hunting bovi, myydään. Tota ei. Worn shrouded. No oikeastaan voitais myydä. On kuitenkin uniikkeja, mutta... Backstab does double damage, mutta näissä ei oikeastaan... No oli oikeastaan vaan semmonen, että mä otan ne mukaan Forte Lulus. Ne niinku oikeastaan pitää vaan näyttää, että täällä hei, täällä on tällaisia. Sitten käydään tälle myymässä... Ei. Noin. Tälle jotain myytävää. Everything's for sale, my friend. Everything. If I had a sister, I'd sell her in a second. Noin. Some may call this junk. Me, I call them treasures. Myydään. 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 Näitä me ei myydä. Nää nimittäin on... Nää on nimittäin aika kovia. Olava's token. Tämä me voidaan myydä, nimittäin tällä me ei tehdä enää mitään. Myydään. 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 Ja tolla me voidaan myydä vielä tämä. Noin sitten ylös. Dragon's Reachin. Siellä me pistetään vähän enchanttia kehiin. Siellä me saadaan tähän Grand Soul Gem, jos siellä olisi myynnissä. Se olisi se, mitä mä haen. Sitten me laitetaan toi unenchantataan toi meidän Steel Plate Armor. Saadaan siitä hyvä enchantti se varuille. Sitten... Me laitetaan se meidän tähän miekkaan se juttu.
Ja sitten toi Fire Spelli plus tää miekka, se tulee sattuun ja aika kova. Otetaan täältä se Unenchantti näin alkuun. Yes. Noin saatiin siitä Enchanting increased. Don't like those eyes you got. I had you figured for a mage. I think you'll appreciate. No missä ne taas on ne? Voi hyvänen aika. You know if you've got the aptitude, you should join the mages college. Mennään sitten toiseen kaupunkiin. Jos et sinä halua myydä minulle suurta gemiä, niin ei sitten.